No niin, ja oikein hyvää päivää kaikille. Se on suolutella, että nää nyt tällä kertaa olisi tämmönen virallinen kesä kautta kesäloma 2014 ilmoitusvideo. Olipas pitkä sana, ja taustalla tosiaan pyörii joku ihan random peli. Mä en vielä tiedä yhtään mikä, koska mulla on vähän kiirettä näiden ilmoitusvideoiden kanssa. Päivä ennen kesäloman alkua, niin teen tän, että joo. Ja tosiaan niin videoita tulee kesälomalla pelikanavallekin, ja se käympäs läpi, että kesäloma aikana tulee ainakin kahdesta läpipelusta tulee video, yksi lyhyt ja yksi pitkä. Se lyhyt on, voin paljastaa, että se on Left Behind DLC liittyen The Last of Usiin, ja sen suosittelen vaan katsomaan niille, ketkä ovat kahtuneet The Last of Usin läpipelun, koska te ette ymmärrä muuta siitä DLCstä mitään. Se on yksin peli DLC siis. Ja toinen läpipelu, en paljastakaan vielä, se selviää teille sitten, pysykää hereillä siellä tällä kanavalla ja joo. Sitten tuun kuvamaankin varmaan tämmöstä, mitä on eniten katsottu, eli zombeja mahdollisesti, GTA-V-videoita heti kun innostun, Battlefield 4-videoita tietenkin kavereiden kanssa, ja sitten keksikään muuta. Siinä on varmaan vähän pääasia, mihin voisin keskittyä, että noihin kolmeen ja sitten editoimiseen keskityn kesällä, kun siihen on aikaa. Ja videoiden määrä, ehkä jos nyt läpipeluvideoita tulee, niin niitä tulee ehkä 2 viikossa. 1-3 sanottaisiko, 1-4. Ja sitten seuraavana viikkona voi sitten tulla jotain GTA-V:tä tai Battlefieldia, ei vielä tiedä. Mutta niin, ehkä tässä kun kesäloma alkaa, niin ensimmäinen 1-2 viikkoa ei välttämättä tule kovin hirveästi, koska minä haluan vähän lepoa aluksi näistä videohommista ja sitten alan kovasti editoimaan ja kuvaamaan ja kaikkea. Että ei mulla ollut muuta, että muistakaa pitää oikein hyvää kesälomaa kautta kesää ja uikaa ja kaikkea, ja muistakaa pelailla, ja minä varmaan pelailen tämmösiä klassikkopelejä, Slaita, Ratchet & Clankia, en mä ehkä niitä jaksa, jotain kaikkea, mitä nyt keksiikään. Juu, ei mulla muuta, se on morjesta, moi.